Pisara-palvelu hoitaa ammattitaidolla ylläpitosiivoukset, lattioiden peruspesut ja vahaukset sekä ikkunoiden pesun. Erikoisosaamisemme painottuu julkisiin tiloihin. Palvelumme ovatkin erityisesti kiinteistöjen, yritysten, elinkeinoelämän sekä teollisuuden tarpeisiin räätälöityjä. Laadun takaa oikeat koneet sekä ammattitaitoinen henkilökunta. Oli työ suuri tai pieni, jatkuva tai tilaustyö, hoidamme puolestasi kaiken vankalla kokemuksella. Pisara-palvelu on oikea kumppani niin pienen yksiön ikkunanpesuun sekä kotimaamme arvokkaimpien rakennuksien ylläpitosiivouksiin.